Mikä se on? Se ei pysynyt tämmöisellä tiukemmalla, mutta nyt se varmaan pysyy. No niin, otetaan sitten vielä löysät pois. Oliko meillä nurkkajuomista? Hei. Hyvä, että sinun tulee, jota en näe nähdä. Hei. Kalas. Kauinpana niitä. Kalas ruttaa tiukemmalla. Jokainen melan veto ei tule tuonne veteen menemään. Ja osumaan kunnolla, mutta aina. Laitetaan siellä iskemmat. Istutaanko me nyt kaikki ihan oikein? Että ihan, että ottakapa seis. Terveisiä kotiväelle. Miksi on ennen tuonne, kun tuo kivi on tuo iso? En halua mennä tuonne. Se ei ole mikään pikkukivi. No niinpä.